Moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Tää on mun ensimmäinen YouTube-video ja tiedättekö, mun piti aloittaa tubettaminen syksyllä 2016, mut mä en sitä tehnyt. Mä en tiedä oikeastaan miksi, mut jos ajattelee kaksi tärkeintä syytä siihen, niin ne oli, että mulla ei ollut kameraa ja mulla ei ollut tarpeeksi hyvää editointisovellusta, millä sitten olisi editoinut sen. Mun piti silloin laittaa YouTube-video, mutta homma kusi, niin kuin Jeesuksen pääsiäinen. Eli mun nimi on siis Aku ja mä oon 17-vuotias ja mä asun Rovaniemellä. Ja tänään mä teen teille mun ensimmäisenä YouTube-videona tämän Get to Know Me tag. Ja mä oon listannut mun puhelimen 15 kysymystä. Otin nämä siis netistä. Eiköhän mennä sitten näihin kysymyksiin. Ensimmäisenä kysymyksenä on, että onko mulla toista nimeä? Mun koko nimi on Aku Matti Mikael Ollikainen, eli on mulla 2 toista nimeä. Tämä kuulostaa aina 12 nimeä. Siis 2 nimeä oman oikean nimeni lisäksi. Aina fucking keli. Toinen kysymys on, että mikä on mun lempijuoma? Ja mun lempijuoma on ehdottomasti Coca-Cola, mutta mä tykkään myös monesta muusta juomasta, mutta ehkä kuitenkin kokis on mun lemppari. Kolmantena kysymyksenä mulla sitten on, mikä oli mun lemppariaine yläasteella, niin ehdottomasti, jos sais niinku sen sanoa, niin tukarikurssi, koska tukarikurssi oli aivan best. Mutta jos tukariporukka hommaa ei saa sanoa, niin ehkä biologia. Se oli oikeesti tosi kiinnostavaa ja mä tykkäsin siitä tosi paljon. 4. kysymys on, että missä mä tällä hetkellä opiskelen, niin mun tämänhetkinen opiskelupaikka on Lapin ammattiopisto, Porokadun toimipiste. Ja minä opiskelen tällä hetkellä lähihoitajaksi 5 vuotta. 5. kysymys on, että montako sisarusta mulla on? Mulla on 2 isoveljeä, eli mä oon meidän perheen nuorin. Elikkä päätän. No en oikeesti. 6. kysymys on, että onko mulla lemmikkejä? Niin vastauksena on, että ei. Tai on mulla mun sängyn alla olevat villakoirat. Ne on mun ainoat lemmikit tällä hetkellä. Mä oon aina halunnut koiraa, mutta mun äiti ei suostu ottaa koiraa, niin... 7. kysymys on, että mikä puhelin mulla tällä hetkellä on? Niin mulla on iPhone 5S, jonka sain viime jouluna joululahjaksi, kun sitä kinusin sen puoli vuotta. 8. kysymys on, että kuka on mun parhain ystävä tällä hetkellä, niin... Fanni. Mä oon Fannin kanssa tuntenut niin kauan ja meillä Fannin kanssa synkkaa niin hyvin, niin why not, koska me vietetään tosi paljon aikaa, varsinkin silloin kun me asuttiin kummatkin vielä samalla asuinalueella. Ja 9. kysymys on, että milloin mä itkin viimeksi? Mä en koskaan itke sarjojen takia tai ylipäätänsä minkään ohjelman takia, koska that's just me, niin mä itkin viimeksi Skamin 3. kaudella, kun oli joku herkkä kohta. Itkin sitten siinä, koska se oli mulle niin jotenkin herkkä kohta. 10. kysymys on, että jos mä olisin joku muu, niin olisinko mä mun oma ystävä tai itseni ystävä, miten sen sanoa. Niin mä oon kuitenkin avoimesti, puhun kaikille ja mä oon tosi sosiaalinen ja mä tuun niinku ihan oikeesti toimeen ihmisten kanssa. Koska mä oon oikeesti mukava ja mä tykkään kaikista, mä tykkään puhua kaikille ja mä tuun toimeen yleensä kaikkien kanssa, mutta mä kuitenkin harkitsen mun kaverit tosi tarkasti, että koska en halua kuitenkin. Haluan hyviä ystäviä ympärilleni. 11. kysymys on, että missä mä oon syntynyt ja missä mä asun nykyään. Eli mä oon syntynyt Rovaniemellä silloin vuonna 1999 ja edelleen vuonna 2017 asun Rovaniemellä. Mutta ehkä tähän on tulossa pian joku muutos, koska mä oon oikeesti harkinnut sitä, että mä muuttaisin pois tältä kyseiseltä paikkakunnalta. 12. kysymys on, että kuinka monessa maassa mä oon vierailu, niin Suomea ei lasketa, koska mä asun täällä, mutta Ruotsi. Siinä on mun ainoa maa, missä mä oon vierailu. 13. kysymys on, että kuinka monta tyttö kautta poikaystävää sulla on ollut elämäsi aikana, niin aika monta. Aika monta. Mulla oli ennen tosi paljon kaikkia tämmösiä. Nykyään asiat on sitten vähän toisin. Ja 14. kysymys on, että mikä on ensimmäinen asia, mihin mä kiinnitän huomion toisessa, kun mä sen ensimmäistä kertaa näen, niin okei, no
kaikista tärkein mulla on kuitenkin ihmisen luonne, koska mä haluan tietää, että onko se kusipää, onko se mukava. Mutta jos ei pitäisi sanoa, niin kyllä tietenkin ulkonäkö, why not. Sitten viimeisimpänä kysymyksenä, mutta ei vähäisempänä, eli 15. kysymys on, että ketkä on sun lempitubettajia? Mulla ei nyt sinänsä ole niinkö suomalaisia tubettajia, semmoisia keitä mä niin fanita, mutta mä tykkään esimerkiksi Henry Harjusolaista tai sitten Ture Boelius ja Valtteri Sandberg ja kaikki tämmöiset, siis mä tykkään just semmosista. Mut sit jos ulkomaalaisia pitää sanoa, niin ehdottomasti tyylin Jeffree Star tai Nikki Tutorials. Siinä oli kaikki kysymykset tähän mun videolle. Jos sä tykkäsit videosta, niin muista tilaa mun kanava ja laittaa peukut ylöspäin. Ja mun kaikki sosiaaliset mediat löytyy tuolta alhaalta. Instagramia ja Snapchatia käytän päivittäin. Mutta eikä siinä sitten muuta, niin kiva kun katsoit tämän videon ja toivottavasti nähdään ensi videolla. Eli se on bye! Anni, tää meni vitusti paremmin.